Nils-Henrik Valkeapää, sinä olet ollut aktiivisesti mukana sekä saamelaispolitiikassa että kuntapolitiikassa. Minkälainen luottamus sinulla on valtion ja muihin viranomaisiin? Sekä hyvää että huonoa. Että on viranomaisia, joiden asian tuntemukseen ja tapaan hoitaa asioita, niin luotu yhteen. Missä asioissa erityisesti olet kokenut tämmöistä epäluottamusta? No kun niitä on niin paljon niitä asioita, joissa vielä törmännyt. Mutta ne koskee kuitenkin saamelaisten oikeuksia elinkeinoihin ja maanviljelyyn. Minkälaisia odotuksia sinulla on tähän käynnissä olevaan saamelaisten totuus- ja sovintokomission työhön? Toivon tietenkin, että siitä olisi jotain positiivista, mutta pelkään, että niin kuin aikaisemmin on käynyt, että vaikka olisi kuinka hyviä esityksiä ja aikomukia, niin ei ne toteudu. Ja pahoin pelkään, että tässä käy samalla tavalla.